Moikka! Mun nimi on Katariina ja tänään me tehdään hikitreeni. Nämä kaikki liikkeet sä voit tehdä ilman välinettä kotona. Liikkeitä yhteensä 5 ja kaikkia niitä tehdään 20 sekkaa, jota seuraa sitten 10 sekunnin lepo. Lähdetään kokeilemaan liikkeitä. Eka liike on sumokyykkyhyppy. Eli hypätään alas sumokyykkyyn ja sen jälkeen takas ylös ja tuodaan jalat yhteen. Toinen liike on haaraperushyppy. Kolmas liike on polvennostojuoksu. Eli polvi on niin korkealle kuin vaan saat. Neljäs liike on askelkyykkyhyppy. Eli otetaan taakse askel. Sen jälkeen polvi tuoda ylös ja hyppy. Ja tämä liike tähän siis kummallekin jalalle. Ja viides liike. Mennään tänne lankkuasentoon. Tiukka keskivartalo. Ja lähdet täältä täppäämään vuorotellen käsillä molempia olkapäitä. Ja sitten lähdetään treenaamaan. Ja eka liike, sumokyykkyhyppy lähtee. Eli 20 sekuntia työtä ja sitten 10 sekunnin lepo. Vielä 5 sekkaa. Hyvä ja sitten lepo. Ja seuraava liike on haaraperushyppy. Ja lähtee 20 sekkaa. Vielä 10 sekuntia jäljellä. Hyvä ja tauko. Seuraava liike onkin polvennostojuoksu. Ja sitten lähtee. 20 sekuntia. Niin korkealle polvia kuin vaan saat. 10 jäljellä. Ja tauko. Seuraavana askelkyykkyhyppy. 10 sekuntia per jalka. Ja vaihda jalka. Vielä 5 sekuntia. Ja tauko. Ja viimeinen liike, eli lankku. 20 sekkaa. Lähtee nyt. Kosketat vuorotellen olkapäitä ja keskivartalo pysyy tiukkana. 10. 10. Ja tauko.